Tämä on kyllä yksi hienoimpia kohteita, mitä meillä on ollut. Taloyhtiö on tasokas, huippupaikalla, vaan kilometri kaupungin ytimeen. Tästä ei paikka parane. Me ostettiin tämä kohde noin 2 vuotta sitten, ja tätä on ollut kyllä mahtava omistaa. Kyseessä on 2000-luvun hieno yhtiö, jota on pidetty hyvässä kunnossa. Tässä yhtiössä on jo useampi omistusasuja. Me ollaan viime aikoina myyty kuluttajille näitä asuntoja yksitellen, ja varsinkin noihin yläkerroksen kolmioihin oli mahtava kysyntä. Tänne on ollut kyllä tosi helppo löytää hyviä vuokralaisia ja he viihtyy oikein hyvin näissä asunnoissa. Useampi vuokralainen on nostanut meidän kautta tästä asunnon ihan omistusasunnokseen. Tämä on ollut kyllä meidän yksi helpoimmin hallinnoitavista kohteista. Vuokralaisten mielestä tässä kohteessa on parasta se, että Limingan tullin palvelut, liikuntapaikat ja kahvilat on ihan tuossa vieressä. Lisäksi keskustaankin on tosi lyhyt matka. Asunnothan on tällä sijainnilla kovaa valuuttaa. Ne on tilavia, kaikista löytyy omat parvekkeet ja saunat ja lisäksi vielä hissillä pääsee suoraan alakerran parkkihalliin. Meidän kokemus Oulusta sijoituskaupunkina on todella hyvä. Myös tulevaisuuden näkymät ovat aivan loistavat, koska kaupunki kasvaa ja lähivuosien aikana Ouluun myös investoidaan merkittävästi. Ennen kaikkea tämä on mun mielestä turvallinen sijoituskohde. Hyvässä kunnossa oleva omatonttinen yhtiö. Kaupunki kehittyy ja näille asunnoille on varmasti kysyntää. Jos tämä tuntuu nyt sellaiselta sopivalta kohteelta, me uskalletaan luvata kaupan päälle vuokratakuu ja uudelleen vuokraus vuodeksi kaupan tekohetkestä eteenpäin.